Teollisuusvakoilija iski. Oho! Mene muualle se kamerasta. Ei tarvita sitä paparazzeja. Tää nyt tää on todistusaineistoa siitä, että sä oot ollut tiedäksä töissä. Talkoo töissä niin kumminkin. Joo, ja mennä saada harjasta päähän. Se oli muuten... Joo, se oli aika lähellä, mutta oli vaan saanut kättä väliin, niin varmasti tullut pläsi. Uutta. Pahasti mielestä. Noin. Se on kasas. Juua kiinni varmaan. Putket perään. Ei me sitä ruveta hinkkaamaan yhtään enempää. Hyvä näin. Ei me totakaan hinkata yhtään enempää. Mitä sieltä tuli? Teidän poikki. Tai fliisuu sieltä vähän. En tiedä. Ne ei ollut varmaan tärkeä osia. Ei. Ylimääräinen paino pois. Juu, näin. Se oli varmaan se, mikä aiheutti sen, että ei toiminut niin hyvin. Joo. Se lopukki kottaroi se pois. Se ei toimi ollenkaan. Kyllä se nyt kun siellä on taas johdot kiinni, niin kyllä se nyt varmaan paremmin toimii. No, tuo riittää varmaan. Mä luulen, että mulla on ramaa omassa antennissa vika voi olla. No siellä on vähän ja SVR ylhäällä. Niin vaikka olisi irtikään, niin on hapettunut. Joo. Meinaa mulle, että toi alapääkela on ollut koskaan auki. Se SVR-ruuvin mä kerran vaihdoin, kun se katkesi. Se oli ihan... Kun siitä otti kiinni meisselin kanssa, niin se oli, napsahti saman tien poikki. Nyt se oli peltiruuvi. Kokeillaan SVR tässä kohtaa. Ennen kuin heitetään kasaan. No, se on kasaan. Mä en sammutas.